niin, päivä 2. Matka jatkuu. Vielä olisi ajettavaa Riikaa semmoset rapiat 130 kilometriä ja Latvian rajalla varmaan pysähytään Superalkoon tekemään heräteostoksia tuohon. Tässä saadaan saunassa pehmitettyä kilpakumppanit ja laivan matka oli melkoista ryttyytystä, oli kohtuukova tuuli, niin siinä meinasin ruveta jo heikompaa vähän huojuttamaan. Että tämmöistäpä tämä matkanteko on eteenpäin. Että arviolta ollaan illalla 10 aikaa Riikassa. Onko Pasilla jotain sanottavaa? Ei kun kovin isoja. 11 menoa. Että tämmöistä täällä tällä kertaa.